Moikka, tämä Henri Väkeväinen ja tällä videolla puhutaan narsismista ja vastaan sellaiseen kysymykseen, joka tuli yleisöstä, että millä tavalla narsistin saisi kiinni oikeudessa jostain valheesta. Okei, eli jos narsisti sattuu valehtelemaan, narsisti pitäisi saada jollain tavalla kiinni sitä valheesta. Me saatetaan olla, että me ollaan kuultu se sama juttu niin monta kertaa, ja me pystytään se kyllä bongaamaan, se valhe sieltä, mutta miten sitten muut? Ja varsinkin, jos ollaan jossain oikeudessa, niin miten sitten se narsistin valhe sieltä oikein saataisiin kiinni? Siinä onkin vähän miettimistä. Koska narsisti pystyy esittämään sen asian tosi vakuuttavasti ja uskottavasti, ja sillä tavalla, että se ympärillä oleva yhteisö kyllä kallistuu sitten sen narsistin kannalle. Ja tämän takia meidän pitääkin vähän miettiä sitä, että millä tavalla me saataisiin sitten se narsisti kiinni sitä valheesta. Ja jos joku on ihan valhetta, niin yleensä se ei kestä kovin tarkkaa analyysiä, koska se ei oikeastaan perustu mihinkään. Ja sen takia sellaiset pienet yksityiskohdat onkin just niitä, mihin kannattaakin sitten kiinnittää huomioon. Eli voi pyytää tarkentavia kysymyksiä. Ja sitten vähän semmoisia samanlaisia ja vähän myöhemmin kysyy taas samanlaisen kysymyksen, että muuttuuko se linja. Olen huomannut monien narsistien kanssa, että heillä se linja muuttuu. Ei se ole pysyvä millään tavalla. Se muuttuu oikeastaan koko ajan. Joten voi olla, että yhtenä päivänä on toista mieltä ja toisena toista. Ja varsinkin sitten, jos ollaan oikeuskäsittelyssä, niin se kyllä vaikuttaa tuomaria kaikkien muidenkin silmissä todella erikoiselta. Että mikähän tämä nyt on, että eilen tämä asia oli näin ja nyt tänään se on sitten tällä tavalla. Eli oikeastaan sitä samojen asioiden junnaamista. Jossain vaiheessa se jää kiinni sitä valheesta. Jos sitten lähtee valehtelemaan lisää, niin sitten se vaan valhe paisuu. Jossain vaiheessa sitten puhkeaa. Eli kannattaa näihin yksityiskohtiin ja paneutuu. En mä omaa sen kanssa sen suhteen, että perusteluja, tarkkoja perusteluja yleensä. Ja sitten näyttö, jos on vielä mahdollista, niin se on tietysti vielä parempi, jos sellaista sitten sattuu olemaan. Okei, kannattaa tältä videolta sitten muistaa se, että ne yleensä, no näyttö on tietysti hyvä, ja sitten nimenomaan ne pienet yksityiskohdat, että niistä yleensä sitten jää valheesta kiinni. Okei, kiitoksia tämän videon katselusta. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä. Nähdäänkin sitten seuraavalla videolla. Moro! See if you're the same.